negatiivessa tämä on vielä pahemman näköinen. Eli yksinkertaisesti, kun tekee näin, mitä ruudulla näkee, ja sen jälkeen antaa niille pienen tönäsyn, ohjaa ne oikeaan suuntaan, ja antaa niiden törmätä siihen kaverisrakennuksen tai johonkin muuhun, ne räjähtää taivaalle ja aiheuttaa massiivista tuhoa. Minecraft on peli, jossa on todella paljon mahtavia rakennuksia, mutta kuten kaikki teistä varmasti tietää, jokaiselle asialle on vastakohta, ja jos on rakentajia, on myös grieffaajia. Tässä videossa me käydään läpi pari tunnetumpaa ja vähän epätunnetumpaa tapaa grieffata Minecraftissa. Hyvää päivää, se on Tuba ja lähdetään katsoa, mitä minä tälle videolle on keksinyt. Ensimmäisenä me tullaan puhumaan ihan perinteisestä työkalut käteen ja rupeat vaan hakkaa palikoita. Eli fyysinen rakennuksen grieffaaminen työkaluilla. Tämä on varmasti se grieffaustyyli, josta todella monet aloittaa. Ja tämä on, kuten varmasti videosta huomaatte, suhteellisen tehokas tapa lähteä tekemään mitään. Tämä on hyvin yksinkertainen, eikä tämä vaadi mitään kovempaa luovuutta. Ja se on toisaalta myös harmillista nähdä, kuinka tehokasta tämmöinen grieffaaminen on, koska no, luominen on yleensä hitaampaa kuin rakentaminen. Luominen on yleensä hitaampaa kuin grieffaaminen. Ja tästä se näkee aika hyvin, että tuo rakennus alkaa jo nyt olla aika pilalla. Mutta joka sääntöön on poikkeus, nimittäin sun on todella helppo luoda kaaosta laittamalla blokkeja. Siitä tulee todella nopeasti ruman näköistä, ja tää on toinen tapa, jolla yleensä grieffaajat aloittaa. Että joko sinne laittaa blokkeja tai rikkoo blokkeja. Ja blokkien laittaminen on omasta mielestä sen jälkeen, kun sulla on ne blokit, niin siinä vaiheessa se grieffaaminen on todella helppoa. Tai ylipäätään tällainen maiseman pilaaminen tai rakennuksen julkisuuden tuhoaminen, se muuttuu todella helpoksi näillä välineillä. Ja nämä on ne kaksi luotettavinta ja yksinkertaisinta tapaa, joita Minecraftin historiassa on aina käytetty näitä kahta metodia. Ja kuten huomaatte, puolessa minuutissa saa yllättävän paljon kaaosta aikaan. Ja mien välttämättä pidä siitä, mitä minä nyt tässä ruudulla näen, vaikka tämä onkin minun tekemää. Ai ai ai. Mutta totta kai, kaiken voi tehdä nopeammin ja paremmin, josta me päästään meidän hyvään ystävään tuleen. Tää voi myös tulla sun yksinpelimaailmaan kummittelee. Jossakin lähellä on joku laava-allas tai salama iskee johonkin, ja sun paikka vaan syttyy tuleen. Ja sitten totta kai, jos sä oot grieffaamassa muiden paikkoja, niin se sytytät ne eläimetkin tuleen. Ja ylipäätään tulella on Minecraftissa, kuten oikeassa elämässä, saanut todella helposti paljon tuhoa aikaan, mutta tuluksien loppuminen on yksi suurin ongelma. Tai pitäisikö sanoa juhlan aihe näin rakentajan kannalta. Mutta siis kun me pisteytetään näitä nyt sillä tavalla, että mennään näistä hitaammista ja yksinkertaisemmista tavoista niihin tuhoisempiin ja monimutkaisempiin tapoihin, niin tuli pääsee kolmossijalle sen takia, että kaikkia rakennuksia ei mitenkään pysty tuhoamaan pelkästään tulella. Koska jotkut rakennukset on tehty kivestä ja sun tulukset voi loppua jossain kohtaa. Ja tuli ei välttämättä nykypäivityksissä leviä kauhean hyvin, koska sitä on vähennetty, että kokonaiset sademetsät Minecraftissa ei palaisi ja aiheuttaisi kauheita lagia. Niin tulta on ajan saatossa nerfattu. Ja sen takia se saa vaan 3. Ja tästä päästäänkin TNT:hen. TNT on muuten todella tehokas tuhoväline, mutta resurssien hankkiminen etenkin uusille tai vähemmän kokeneille pelaajille tulee olemaan haaste. Me käytin tässä nyt yhden rakennuksen tuhoamiseen 10 TNT:tä. Sillä saa suhteellisen vakuuttavaa jälkeä aikaan, mutta tosiaan resurssien keräämisessä voi kestää tavallisella pelaajalla niin pitkään, että se ei välttämättä kauheasti tuhoa paikkoja. Tämän lisäksi rakennuksia on todella helppo TNT suojata laittamalla niiden ympärille vettä tai jotain siihen tyyliin. Ja sen takia se ei nouse tässä listalla 4 korkeammalle. Mutta joka tapauksessa se on todella helppo ja yksinkertainen tapa grieffata siitä huolimatta. Ja se pystyy aiheuttamaan aika paljon tuhoa.
sijalle 5, joka nyt jälkeenpäin mietittynä saattaa olla aika pieni aliarvio, niin menee TNT-raide tykeille. Näissä hyödynnetään TNT-kaivosvaunuja ja Minecraftissa olevaa bugia, jossa ne saa stäkättyä päällekkäin ja sit kun ne työntää eteenpäin, ne aiheuttaa massiivista tuhoa. Kreativessa tämä on vielä pahemman näköinen. Eli yksinkertaisesti, kun tekee näin, mitä ruudulla näkee, ja sen jälkeen antaa niille pienen tönäsyn, ohjaa ne oikeaan suuntaan, ja antaa niiden törmätä siihen kaverisrakennuksen tai johonkin muuhun, ne räjähtää taivaalle ja aiheuttaa massiivista tuhoa todella nopeasti. Se on, tai tämä tekniikka on todella pelottava. Koska siis resurssien hankkiminen ei kokeneille Minecraft-pelaajille ole mikään ongelma. Rautaa saa todella helposti, ja TNT:tä saa creeper-farmeilla ja aavikolla tehtynä todella, todella nopeasti. Eli nämä tavat on todella pelottavia, kun ottaa huomioon, minkä näköinen vaiva siihen menee. Me veikkaan, että minä annan tälle pienen aliarvion, kun minä nyt sanon, että tämä on viitospaikan arvoinen, mutta minä myös uskallan sanoa, että nämä seuraavatkaan ei tule olemaan mitään kovin herkkua rakentajien silmille. Kuutospaikana vie laava- ja vesikrieffaamisen yhdistelmä. Me rupesin miettimään, että voisi tehdä vesi- ja laavakrieffaamisen erikseen, mutta ne yhdistettynä on osa Minecraft-historiaa parhaimmillaan. Tai no, toisille parhaimmillaan, toisille kauheimmillaan. Nimittäin tämmöinen krieffaustyyli on yllättävän tehokasta, etenkin jos aluetta ei ole millään tavalla siis palosuojattu, että rakennus voi vaan palaa maahan. Niin tällainen nopean näköinen rakennelma, mitä tässä nyt tapahtuu, niin siis se aiheuttaa suhteellisen paljon tuhoa, ja tästä myös tajuttiin jotakin paljon pelottavampaa, että mitä voidaan tulevaisuudessa tehdä, joka onkin jo seiskapaikalla, niin parissa sekunnissa, tai no parissa minuutissa, teidän rakennelma muuttuu aivan kamalan näköiseksi. Pelkästään parilla ämpärillä laavaa ja vettä. Se on suhteellisen resurssitehokasta kreffausta, joka aiheuttaa paljon tuhoa, jonka takia se saa paikan 6. Numero 7. Mitä jos minä sanoisin, että parissa minuutissa teidän rakennus vaan katoaa? Että jos joku haluaa, niin parissa minuutissa ne voi kokonaan tuhota teidän rakennuksen. No, saanko esitellä teille laavakästin, eli niin kutsutut goblestone-monsterit? Nämä on yksi tuhosimmista ja kamalimmista tavoista tuhota muiden rakennuksia Minecraftissa. Kuten huomaatte, teidän täytyy tehdä yksinkertainen kiviporras ylöspäin ja laittaa siihen päälle laavaa. Tämän jälkeen työ annatte sen laavan valua niin pitkään, kunnes se osuu maahan. Sitten, kun tämä laava osuu maahan, tai te olette tyytyväisiä siihen, että kuinka pitkälle se laava on levinnyt, niin te saatte tehtyä tämmöisen yksinkertaisen laavakästin, joka menee siis vain yhteen suuntaan. Ja se on onnistunut tässä alle minuutissa, niin kuin tämmöisen rakentaminen. Siitä kun laittaa laavan tippumaan, niin alle minuutti, niin te olette voinut peittää koko rakennuksen koblestoneen. Ja tämä on siis yksisuuntainen laavakästi. Minä nyt tuun näyttää teille, miten tehdään nelisuuntainen, eli semmoinen niin kuin pyramidityylinen laavakästi. Tämä on sisältä ontto. Ja nyt kun myös siirrytään tähän viereen, niin se siis tehdään yksinkertaisesti sillä, että tehdään tämmöinen nuolenpää niin sanotusti siihen rakennuksen päälle, jonka haluaa peittää. Ja nyt te tuutte muuten itse asiassa näkemään, että miten rakennus voi kadota niin kuin minuutissa suurin piirtein. Mutta siinä tehdään tuommoinen pyramidin pää, siihen päälle laitetaan laavaa, ja sen jälkeen vaan odotetaan, että se osuu maahan. Tämä tajuttiin todella nopeasti ensimmäisten vesi- ja laavayhdistelmäkreffausten jälkeen, että vau, näin voidaan tehdä. Ja se ei todellakaan ollut mikään kovin nätti yhdistelmä. Mutta nyt, kun se laava on valunut tuohon koko rakennuksen päälle, siihen päälle laitetaan vesiämpäri ja me en enää näe sitä taloa tuolta alta. Tämä kertoo teille todellisuudessa sen, että kuinka pelottavia ja tehokkaita tietyt kreffausmenetelmät on. Te voitte piilottaa teidän kaverin talon kivimöhkäleen alle parissa minuutissa. Ja siitä puhumattakaan, että jos te maailman huippuun ja rupeatte sieltä tekemään tällaista laavasysteemiä, siinä kestää
arviolta puoli tuntia, että jos saatte tehtyä semmoisen jäätävän laavapyramiidin. Mutta näitä voi myös käyttää rakennusten kuorina, jonka takia niin kun, tämä on helppo tapa luoda ja tuhota todella vahvasti samaan aikaan, jonka takia se saa paikan numero 7. Mie en todellakaan tykkään näistä rakennuksista. Numero 8 menee Witherkrieffaukselle. Witherkrieffaus on yksinkertaisesti sitä, että luodaan todella, todella paljon vithereitä, ja sitten luodaan ne siihen pelimaailmaan niin, että ne aiheuttaa mahdollisimman paljon kaaosta. Näissä on kuitenkin vielä yksi lisä, nimittäin tuon witherin nimen voi muuttaa, jonka takia se krieffaaminen menee toiselle tasolle. Nimittäin se voit mainostaa sitä omaa krieffaamistasi. Kuten minä tässä nyt demonstroin, eli minä kirjoitasin, että tilatkaa tupu YouTubessa. Tämä tarkoittaa siis yksinkertaisuudessaan sitä, että jos sinä haluat, sinä voit laittaa sinne jotain todella epäsopivaa viestiä näkyviin kaikille. Eli sinä vaan teet sen witherin, annat sille nimen, se nimi muuttuu siihen ja siitä on tullut sinulle ilmainen mainostuskyltti. Tai sille krieffaajalle. Nämä on todella inhottavia tapoja, miten ihmisiä krieffataan. Ja mihin todellakaan kannusta ketään tekemään näin. Mutta tämä on yksi suurimmista ja inhottavimmista tavoista, miten Minecraftissa voi krieffata. Ikään kuin sen takia, että tämä on yksi helpoimmista tavoista tehdä sitä. Ja witherit pääsee obsidianista läpi, joka on laitettu veden sisään. Tarkoittaen sitä, että tältä ei oikein voi suojautua. Totta kai palvelimilla, joilla näitä asioita voi tehdä, on climit ja niin edelleen, että jos ruvetaan krieffaamaan, niin se yleensä pitää tehdä palvelimella, jossa se on mahdollista. Mä en nyt kannusta ketään krieffaamaan, vaikka mä näytän tässä tapoja, miten Minecraft-historiassa on krieffattu, niin nykyään on päästy siihen pisteeseen, että mä voin tehdä tämän videon huoletta, koska palvelimilla on kaikki suojaus, klaimisysteemit, ylläpito auttaa, ylläpito pystyy palauttamaan kaikki rakennukset, mitä on krieffattu. Nämä on vaan tapoja, joilla voi juhlistaa esim. Motimaan kaltaista maailmanloppua, jolloin ihmiset saa krieffata, jolloin se kuuluu siihen asiaan. Nämä on vaan vinkkejä, miten toimia sellaisissa tilanteissa. Mutta ikävä kyllä, mie veikkaan, että jos joku aikoo krieffata, niin ne tietää jo kaikki nämä tavat. Minä vaan halusin vähän ilmoittaa teille, että tällaisia asioita on olemassa, niin ruvetkaa keksiä tapoja, millä voitte suojautua näiltä, mutta nykyään klaimisysteemillä ja kaikilla muilla pysyy turvassa suhteellisen hyvin, mutta nyt me päästään viimeiseen, eli 9, joka ei oikeastaan suojaa ketään millään tavalla, koska se on jotain pahempaa. Tämä on harvinaisin tapa, mutta tämä on tehokkain tapa tuhota kaikki. Tämä tulee aiheuttaa paljon pelkoa ja inhotusta jokaisen palvelimen omistajan sisimmässä, kun minä sanon tämän, mutta takaovikrieffaus. Mikä on takaovi? Joku saattaa nyt kysyä sieltä. Takaovella tarkoitetaan sitä, että palvelimelle päästään kiinni ylläpitokomentoihin jonkin takaoven kautta, eli siis semmoisen jonkinnäköisen bugin tai systeemirikkomuksen takia, että kun yleensä rakennuksiin on se etuovi, josta mennään sisälle, niin siellä on myös se takaovi, josta pääsee sisälle. Ja näillä tarkoitetaan sitä suhteellisen laitonta, koska siis se on tietomurto, se periaatteessa on laitonta murtautua mihinkään tällaiseen toisen omistamaan omaisuuteen. Se periaatteessa on siis laitonta kokonaan tehdä takaovikrieffaus, koska siinä poistetaan toisen dataa, etenkin jos se on yritystoimintaa, niin se tuhoaa toisen yritystoimintaa, eli tämä on kirjaimellisesti rikos krieffata näin, niin takaovikrieffaus. Siinä mennään palvelimen tiedostoihin tai päästään kiinni ylläpitokomentoihin ja käytetään niitä pelin sisäisesti. Totta kai jos hän tekee pelin sisäisesti ja krieffaa siellä, niin ei se ole niin kuin mikään semmoinen suuri rikos, mutta jos ei meet ja poista tiedostoja sieltä tietokannasta, niin siinä vaiheessa se on rikos. Niin tällä tavalla voi joko poistaa kaikki tiedostot Minecraft-palvelimesta, jolloin se on rikos, tai se voit, ja silloin laillisesti vastuussa asiasta, tai se voit mennä ottaa itsellesi kreativen ja räjäyttää palvelimen kartan sisältäpäin, jolloin ketään ei periaatteessa kiinnosta, että sä oot rikkonut jonkun pelin sisäisen palikkapelimaailman, josta luultavasti on ne tallennus
backup-tiedostot, että se kaikki voidaan korjata parissa sekunnissa. Silloin siihen ei liity viranomaisia, ja, eli joo, se voit antaa itsellesi kreativen ja tuhota kaikki ja kaikki komennot käyttöön, jos sä saat itsellesi takaoven jotenkin palvelimeen. Nämä yleensä onnistuu sillä, että kiinalaisissa tietomurroissa hankitaan jonkin tietyn käyttäjän niin kuin tämä salasana, ja sillä sitten lähdetään katsoa tarkemmin, että hei, tämähän omistaa tämän palvelimen tämä käyttäjä, niin annetaan sillä niin minun 35 muulle admin-statukset, ja sitten päästään jotakin kautta sinne konsoliin, ja niin edelleen tuhotaan kaikki. Tämä on yksi kamalimmista asioista, joita on toteutettu. Mutta minulla on vielä 10 skenaario. Ja tätä ei ole koskaan tehty, mutta jos tämä tehtäisiin, tämä aiheuttaisi kauheata hallaa todella, todella monessa paikassa. Naiset ja herrat, numero 10, Megeta-skenaario. Tämä on minun kokonaan itse keksimä skenaario, mutta kuvitelkaa, että kaikki, vaikka suomalaiset, häkkerit, grieffaajat, trollit ja kaikki, jotka pelaa Minecraftia, jos ne kaikki perustas vaikka Discord-serverin, jossa on 1000 jäsentä, ja ne systemaattisesti alkas diitossailee, raidaamaan ja tuhoamaan Minecraft-palvelimia silleen, että okei, mennään eka tänne, diitossataan se, grieffataan kaikki mahdollinen, spämmitään chatti jotakin epäsopivaa ja niin edelleen. Joku 1000 ihmistä tekisi tätä systemaattisesti keskenään, ne vois tuhota suomalaisia Minecraft-yhteisöjä. Ne voisi hyökätä Discordeihin, ne voisi tehdä mitä vaan, koska niitä olisi noin satoja, melkein 1000 ehkäpä mahdollisesti, jos ne kaikki menisi yhteen. Tämä on pelottavin skenaario, mitä me on koskaan miettinyt, että Minecraftissa voisi tapahtua. Niin jos tällaista tapahtuisi, se olisi todella, todella iso ja vakava juttu. Mutta näin ei ole käynyt, ja minä toivon, että näin ei koskaan tule käymään, tämmöisiä pieniä pelotuksia teille tähän alkavaan vuoteen. Mutta joo, minä veikkaan, että tämä oli tällä kertaa tässä. Älkää pelätkö, että teidän rakennuksia grieffataan. Muistakaa aina ottaa palvelimen ylläpitoon yhteyttä, jos teidän rakennuksille tapahtuu jotain ikävää. Minä veikkaan, että asiat saadaan nykyään korjattua näin. Ainakin itse osaan korjata asiat todella yksinkertaisesti. Nykyään on olemassa siis kirjaimellisesti komentoja, että se vaan kosket blokkiin, sä sanoit, että okei, tää kaveri on tuhonnut tämän tällöin, niin se vaan teet komennon kautta rollback tietty aika, niin se palautuu tismalleen siihen samaan kuntoon, missä se aikaisemmin oli, ja kaikki on palautettu parissa sekunnissa. Siinä, missä jotkut voi tuhota kokonaan sun rakennelman parissa minuutissa, se voidaan palauttaa parissa sekunnissa. Eli älkää pelätkö kauheasti grieffaajia nykypäivänä. Ja jos tuommoinen Megeta-skenaario tapahtuisi, niin come on. Porukka vaan bännilistalle, koska nopeasti levisi palvelimien omistajien keskuudessa semmoinen lista kaikista, ketkä vaan pitää bännätä, ja ottaa vaan jotkut eilisen tiedostot sille, että okei, ehkä yhden päivän työt meni hukkaan pelaajilta, mutta nopeasti, koska tuommoinen saataisiin loppujen lopuksi tuhottua. Eli joo, älkää kauheasti pelätkö, jos joku tulee ja grieffaa teidän juttuja. Palvelimen ylläpito yleensä osaa auttaa todella hyvin tällaisissa tilanteissa. Se oli Tupu tällä kertaa. Nähdään ensi videon parissa. Näkemiin!